risteilylle Helsingin kauniiseen saaristoon. Lähdemme nyt pois kaupungin vilinästä ja suuntaamme kohti itää, katsomaan merellisen kaupunkimme näkymiä ja kuulemaan sen tarinoita. Opastus tulee kaiuttimien kautta, joten voitte liikkua, seurustella ja hakea virvokkeita samalla kun nautitte raikkaasta ilmasta ja nautitte maisemista. Hey, hello, and welcome to Sturma's tour of the beautiful Helsinki archipelago. Let's get away from the bustle of the old town and sail south-southeast into the archipelago to see the sights and hear the stories of our city and the sea. Our commentary is broadcast over speakers, so you can stroll and chat and get refreshments from the cafeteria while you enjoy the fresh air and the beautiful scenery. Hyvää matka. Bon voyage. Hey, hello and happy to come on this Römer's tour from wonderful Wunderkammer. Das sind nicht verdiente Teile der Altstadt sollten und gerade die einfach so wie sie in der Fall gespielt, um die Wunderkammer zu sehen und die Geschichte der Stadt in der Wunderkammer. Und da auch die Kommentare über die Lautsprecher übertragen, so können wir irgendwann dann mit der